Aallot takoivat kalliota. Lohkareet murtuivat. Hiekka pirstoutui yhä pienempiin osiin. Maisema rikkoutui silmissäni. Tiesin, että minua työnnettiin. Ei ollut suojelevaa totuutta. Pyöreällä kivellä linnunluut hajosivat aurinkoon. Putosin kertomuksista. En tiennyt, mitä vastaan olin käynyt taistelun. En tuntenut vastustajani. Sillä tavoin minusta oli tullut vieras. Totuudet hylkivät minua. En pystynyt kirjoittamaan itseäni niiden sisään. Katsoin, miten vaahto halkesi ja palasi alkuun. Tunsin suussani mykät tavut ja maatuvien lehtien värin.